Hello and welcome to my channel. In this video, I will tell what I as a Finn personally love and like about Finland. This video will be entirely in Finnish, and if you want, you can turn on the translations so that it will be easier to follow. Let's get started. Mä oon syntynyt ja kasvanut Suomessa, mutta aikuisena mä asuin monta vuotta ulkomailla. Ja mä oon myös matkustellut aika paljon. Siksi mä näen Suomen nyt vähän eri tavalla kuin aiemmin. Kun asuu toisessa maassa, huomaa, mitä asioita oikeasti arvostaa. Ruoka, leipä ja pullat. Aloitetaan ruoasta, koska se on yksi niistä asioista, joita mä kaipasin eniten perheen ja ystävien lisäksi, kun mä asuin ulkomailla. Suomessa on paljon hyvää ruokaa ja mä pidän erityisesti leivästä. Leipä on mun mielestä yksi tärkeimpiä osia suomalaista ruokakulttuuria. Suomessa on paljon erilaista leipää. On ruisleipää, moniviljaleipää, näkkileipää ja hapankorppuja. Ja sitten tietysti myös paahtoleipää ja vaalealeipää. Mä pidän erityisesti ruisleivästä. Se on tummaa ja vähän hapanta. Se on hyvin terveellistä ja myös täyttävää. Ja sitten toinen asia ruisleivän lisäksi, jota mä kaipasin paljon, kun olin ulkomailla, on hapankorput. Hapankorppu on kova, rapea ja ohut ruisleipä. Se säilyy pitkään ja sitä on helppoa syödä vaikka juuston kanssa. Monet suomalaiset syö hapankorppua aamulla tai illalla. Monissa muissa maissa on vain vaaleaa leipää. Ja se ei ole yhtään samanlaista kuin ruisleipä tai vaikka hapankorput. Kun mä asuin ulkomailla, mä kaipasin paljon suomalaista leipää, erityisesti ruisleipää ja niitä hapankorppuja. Ja sitten pullat. Suomalaiset pullat on ihania. Korvapuustit on mun lempipullia. Ne on pehmeitä ja niissä on paljon kanelia ja kaardemummaa. Mä rakastan kaardemumman tuoksua. Kaardemumma on yksi tärkeä mauste, jota käytetään pullissa. Mutta se ei ole kovin yleinen mauste monissa muissa maissa. Sitä voi olla vaikeaa jopa löytää kaupoista. Mä rakastan kaardemumman tuoksua ja on ihanaa, kun menee kahvilaan ja haistaa tuoreen pullan tuoksun. Suomessa tuoretta pullaa voi ostaa kahviloista ja myös kaupoista. Pullan lisäksi mä tykkään myös monista muista suomalaisista herkuista. Esimerkiksi suomalaisesta suklaasta. Monien mielestä belgialainen tai sveitsiläinen suklaa on erityistä, mutta mun mielestä suomalainen suklaa on maailman parasta. Monet tuntee Fazerin suklaan. Se on pehmeää ja siinä on täyteläinen maku. Fazerilla on paljon erilaisia suklaita. Ja suomalaiset suklaat ei yleensä ole yhtä makeita kuin monet muut keski-eurooppalaiset suklaat. Mun mielestä monet muut suklaat on vähän äklön makeita. Kun mä asuin ulkomailla, mä kaipasin suomalaista suklaata aika paljon. Suomessa on myös tosi paljon erilaisia suklaita. On suklaita, joissa on esimerkiksi marjoja tai vaikka lakua. Ja tällaisia suklaita ei yleensä saa monista muista maista. Mä oon kasvissyöjä ja sen takia mä en ulkomailla syö karkkeja. Tosi monissa karkeissa on liivatetta tai muita eläinperäisiä aineita. Mutta Suomessa on myös vegaanikarkkeja ja niitä on tullut viime vuosina yhä enemmän ja enemmän. Muutenkin Suomessa on iso karkkivalikoima, ehkä vähän liiankin iso. On hedelmäkarkkeja, lakuja, suklaita ja salmiakkeja ja erilaisia karkkisekoituksia. On kiva, että kaikki voi löytää jotain, mistä pitää. Suomessa on monenlaisia lakuja ja salmiakkeja. Kaikki ei pidä lakuista tai salmiakeista,
mutta suomalaisille ne on tärkeitä makuja. Musta on kivaa, että Suomessa herkut ei aina ole vaan makeita, vaan ne voi olla myös esimerkiksi happamia tai muuten vahvan makuisia. Hanavesi. Yksi asia, jota mä en ajatellut paljon ennen kuin mä asuin ulkomailla ja matkustin enemmän, on puhdas hanavesi. Monessa maassa ei voi juoda hanavettä, vaan vettä täytyy ostaa kaupasta. Siitä tulee hirveästi muovijätettä. Mutta Suomessa vettä voi juoda suoraan hanasta. Vesi on puhdasta ja turvallista. Ja se maistuu hyvältä. Vaikka monessa muussa Euroopan maassa vettä voikin juoda suoraan hanasta ja se on puhdasta ja turvallista, harvassa paikassa se maistuu yhtä hyvältä kuin Suomessa. Seuraava asia, josta mä haluan puhua, on rauha. Suomessa on usein hiljaista. Ei ole paljon melua. Ei ole torvia, ei huutoa, eikä suurkaupungin kaaosta. Jos menee metsään, voi kuulla tuulen ja linnut, ja se on tosi rauhoittavaa. Mä pidän siitä, että täällä ei ole koko ajan kiireistä ja äänekästä tunnelmaa. Hiljaisuus ei ole outoa Suomessa. Se on normaalia. Luonto ja luonnossa liikkuminen. Luonto on mulle tosi tärkeä asia, ja luonto on Suomessa lähellä. Metsää ja järviä on paljon, ja vaikka asuu kaupungissa, niin kuin mä, silti on lähellä luontoa. Mä asun kaupungissa, mutta mä pääsen metsään ehkä noin 5 minuutissa. Suomessa on myös jokaisen oikeudet. Se tarkoittaa, että voi liikkua metsässä ja luonnossa melkein missä vain. Voi kävellä metsässä, poimia marjoja ja sieniä, ja kesällä voi uida järvessä, ja talvella voi hiihtää ja kävellä lumessa. Luonto on osa suomalaista elämää. Turvallisuus on erittäin tärkeä asia. Suomessa mä voin kävellä yksin, jopa illalla ja yöllä, eikä mun tarvii koko ajan pelätä. Tää ei ole kuitenkaan itsestäänselvyys kaikkialla maailmassa. Joissakin maissa ihmiset ei tunne oloaan turvallisiksi. Mä arvostan sitä, että Suomessa on turvallista. Se tekee elämästä paljon helpompaa ja rauhallisempaa. Ilmainen koulutus. Suomessa koulutus on pääosin ilmaista. Lapset ja nuoret voi käydä koulussa ilman isoja maksuja. Myös yliopisto-opiskelu on monille ilmaista ja koulutusta myös arvostetaan Suomessa. Musta on hyvä asia, että kaikilla on mahdollisuus opiskella, eikä vaan niillä, jotka on rikkaita. Jos Suomessa ei olisi ilmaista koulutusta, myös mun elämä olisi varmasti ollut hyvin toisenlainen ja paljon vaikeampi. Voi olla, että mulla olisi nyt iso laina, jota mä en voisi maksaa takaisin, tai voi olla, että mä joutuisin tekemään koko elämäni töitä, joista mä en edes pidä. Sukupuolten välinen tasa-arvo. Suomessa sukupuolten välinen tasa-arvo on hyvä. Naiset ja miehet voivat opiskella samoja asioita ja tehdä samoja töitä. Myös miehet voi jäädä kotiin hoitamaan lapsia, eikä kotityöt ole vain naisten asia. Tasa-arvo ei kuitenkaan ole täydellistä, mutta Suomi on kyllä monessa tasa-arvoasiassa mun mielestä yksi maailman parhaista. Musta on erittäin tärkeää, että kaikilla on samat mahdollisuudet. Toimiva byrokratia. Byrokratia tarkoittaa virallisia asioita, kuten veroja ja pankkiasioita. Suomessa monet asiat voi hoitaa netissä. Verkossa voi maksaa laskut, tehdä veroilmoituksen ja lähettää hakemuksia. Yleensä ei tarvii mennä toimistoon eikä tarvii jonottaa tuntikausia. Tämä tekee arjesta paljon helpompaa. Kun mä asuin ulkomailla, mä en aina ajatellut näitä asioita, mutta nämä on niitä asioita, joista mun mielestä suomalaiset voi olla ylpeitä. Ja ne on myös niitä asioita, joista mä olen ylpeä ja joista mä todella pidän ja nautin Suomessa. Hyvä ruoka ja leipä, pullien tuoksu ja kaarremumma, puhdas hanavesi, rauha ja hiljaisuus, luonto ja turvallisuus, ilmainen koulutus, tasa-arvo, toimivat palvelut. Suomi ei ole täydellinen maa, mutta mun mielestä täällä on paljon hyviä asioita. Entä
Mistä asioista sä pidät Suomessa? Kerro kommenteissa ja muista tykätä videosta ja jakaa video jollekin, joka myös opiskelee suomea. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!